Morjesta pilkkiväki. Nyt ollaan jännä äärellä. On ihan uuden näköiset onget suunnitteilla ja oikeastaan suunniteltukin ja tekeillä on nyt. Kevätonkia Ella Kelan tekijän Pertun kanssa. Isolle tasurille, jikille ja siikaongeksi on myös suunniteltu ja pikkutasurille. Morrionki on myöskin tulossa tällä samalla kädellä, filmikärki tähän. Mutta minäpä kerron teille Pertun ajatuksia tuosta Kelasta. Niin Perttu, tervehdys. Tervepä vaan. Mukava oli tutustua sinuun ja innostuin heti tuosta Kelasta, kun kävit sitä esittelemässä. Ja niinpä sitä ollaan tässä niin kuin yhteistyön partaalla tekemässä yhdessä hyvää onkea. Kerro vähän tuosta Kelasta, mistä se sai alkunsa ja mistä materiaalista se on tehty? No alkusahan se sai siitä, kun aloitin kilpaa pilikkimään, niin mulla oli aina sotkussa ne siimat, niin mietin silloin, että eikö siihen ole kukaan tehnyt semmoista kellaa, että se ei menisi sotkuun, niin eihän sitä ollut, niin rupesin sitten itse sitä suunnittelemaan ja muutaman vuoden sitä suunnittelin ja siinä se nyt sitten loppuseltaan on. Niin. Muovistahan se on tehty ja minä sen sorvaamalla itse teen kaiken alusta loppuun. Sorvilla tehty, ei ole valettu. Ei ole valettu, sorvaamalla tehty. Joo, ja siinä on kuulalaakeri kanssa. Siinä on semmoinen pikkuinen kuulalaakeri. Näytäpäs, avaapas se, niin nähdään mitä siinä se on tuommoinen pesä, missä on pikkuinen laakeri ja sitten tämä itse siimarulla on tämmöinen erillinen ja se on pojat tarkkaa työtä. painetaan tuonne pessään, niin se pyörii Perttu on vanha metallimies. Mä kävin siellä hänen pajallaan ja siellä on tosi hyvät vehkeet, CNC-sorvit sun muut ja siitä on lähtenyt tämä kuvio käyntiin. Niin kuin. Minä yhden päivän ongin tällä ja tunnukkuutta kyllä löytyi ja oli hyvä. Uusiin testeihin lähtee tässä kevään aikaan. Ruotsin reissu on eissä ja semmoista ja Pertulla kans. Ja tosiaan kilpaonkiin tuo Kela käypi. Ja se pienempi malli, niin kuin Saku Haurukkavappu, tämähän on nyt tehty niin kuin tähän onkeen pelkästään, että sitä on kahta eri muuta mallia, että se on Sakun vappa ja sitten on noihin Kainulaisen Samin hiilikutuvappoihin, niihin on niin se alun perin suunniteltu, mutta nyt on tullut tänä talvena tämä onki ja sitten tähän onkeen tämä oma Kelansa. Että tämä on niin tämä talven juttu ja tämä, mutta niitä on niitä Sakuvappaa ja siihen hiilikutuvappaan pari talvea myyty. Että Joo. Sorvi on saanut laulaa. No niin, hieno homma. Tästä mennään eteenpäin ja nyt ruvetaan ensi viikolla näitä ihan oikeasti tekemään ja koitetaan saada tämä markkinoille kevätongelle, morriongeksi, siikaongeksi ja tasuriongeksi, semmoiseksi tunnokkaaksi, hyväksi, vavaaksi teille, hyvät pilkkimiehet. Tuossa on noita malleja vielä, muutama mitä tehtiin. Minäpäs otan vielä kätteen tuon vielä kertaalleen. Perttu, ota sinä tämän. Tosiaan tää on tämmönen kämmenvapaa. Nyrkkivapaa tai kämmenvapaa. Ja tässä on tämmönen rulla ja toimii. Ehkä näin päin se on se onkiminen. Ja toimintaa löytyy tuosta jikivavasta. Mukava nostella ahvenen köljä. Semmoista tällä kertaa. Palataan asiaan. Kireitä siimoja kaikille. Moi moi.